Tommi Huhtala. Tommi, miltä näin Tampereelta lähtisenä maistuu tää paikallispelihegemonia tänään ja mitä mieltä oot porilaisista yleisöstä? Ei, mä vois sanoa muuta, että huikeeta ja varsinkin näkee tämän porukan täällä, niin kylmä väreet menee ilman muuta. Ei tällaista olemassakaan. Näköjään on. Luot persettä. Ja sitten Petteri Tasku. Yli-ihminen Petteri Tasku. Ihmiskuula himself. Petteri, mitä mieltä olit pelistä ja porilaisyleisön kannustuksesta? Ei oikeesti, oli Raumalla oikeesti hieno tulla pelaa, koska se on porilaiset kannattaa enemmän kuin raumalaiset, niin se on todella hienoa. Ei morsettaa johtamassa. Ei vaan. Per Tähtisellä viesti. Ja nyt olis Tähtiselle Morse Aapposet. Varmaan kaikki tajus. Viime vuonna täällä faniristeilyllä huudettiin Mave jää Poriin. Ja Mave jäi Poriin. Selkä lähti ilmeisesti Turkuun. Mutta Mave jäi Poriin. Mave, katsomovalmentajan ominaisuudessa, miltä illaottelu näytti? Anna se mikrofoni tänne. Eikä voi No ei, sanotaanko näin, että rehellisesti sanottuna niin perusrehellinen Lauri Antero Rimpeläinen allekirjoittanut, niin oikeesti niin erittäin ylpeä ja tyytyväinen meidän nuorista pelaajista, niin kasvaneet joka peliltä eteenpäin ja varmasti tulee olemaan meille tulevina vuosina niin erittäin kova apu, että tänäänkin niin erittäin kypsää peliä ja nämä meidän rakas vihollinen Rauman Lukko ja vanhat parat ja kovat värväykset, niin ei mitään asiaa meidän nuorille. Oikeastaan nämä meidän nuoret pojat piti näitä kokeneita raumalaisia aivan pilkkana. Ja toivoisin tässä vaiheessa, että jaksatte yhteislaulultaan vähän myöhemmin Forsbakan toiveesta, mutta ei oikeesti he kuunnelkaa. Mä toivon ja uskon, että jaksatte pysyä meidän takana. Tänä kaudella on ollut ihan helvetin vaikeeta ja raskasta ja pelit on mennyt suoraan sanoen aivan viikkoon, että turhasta on kiistää, mutta ensi vuonna aivan eri rytinän lähtää hommaan ja valitettavasti mulla ei ole valmentajan eikä toimitusjohtajan titteliä tässä vaiheessa, olisi aika helppo toimia tässä vaiheessa.
Mutta mä toivon oikeesti, että jaksatte olla. Tää ei oo meillekään helppoa aikaa ja varmasti ei oo teillekään, mutta ensi vuonna niin tullaan takaisin. Ja sitten Tuomas Takala. Tuomas, kiistatta on ollut aika vaikea kausi. Kyllä aika paljon paremmaksi mieltä tulee, kun katsoo tätä S-fanien laumaa täällä ja tuolla Rauman puhelinkoppihallissa. No niin kuin edelliset sanoi, niin meillä on tänään paremmat fanit. Sitten me pelattiin paremmin. Ja meillä on paremmat bileet tänään.